Joo. Nyt voit sanoa mitä haluat synttäristä. Että miten meni se eilinen päivä? Ja eilenhän se oli mun syntymäpäivä ja vietettiin semmoisessa oikein hienossa ravintolassa merenrannalla. Se on oikein kiva, silloin paljon tuttavia oli ja melkein kaikki tuttavat tuli sinne ja syöttiin, tultiin tänne sitten kahville, mutta monetkaan ei jaksanut enää tulla kahville, vaan lähtivät kotiin. Mutta esimerkiksi täytyy sanoa, että Mikke, Kaisa ja lapset, vaikka asuvat Olofströmissä asti, niin olivat kuitenkin täällä kahvilla ja siitä mä oon kovin iloinen. Ja muutenkin päivä on ollut oikein rauhallinen ja kiva. Ei ole mitään moittimista, että kiitos kaikille, jotka on ollut mukana syntymäpäivillä. Ja minusta on kuitenkin ollut oikein hyvä päivä, niin kuin syntymäpäiväksi. En tiedä, eipä tässä oikeastaan paljon mitään muita on sanomista. Ja. Mutta sitten pitää kiittää Jukka ja Annelia tuosta kukkapuketista. Joo, kukkia aivan Suomesta asti. Anneli ja Jukka sieltä ovat kanssa lähettäneet kukkia oikein. Että se on minusta aivan fantastista. Joo. Joo. Ja kaikki kortit, mitä on tullut Rovaniemeltä ja Grekulan Leenalta ja kaikilta. Ja Leenalta, Marja-Leenalta, Rovaniemeltä asti. Mirjamillekin paljon kiitoksia Kukkasesta ja kortista. Ja ei Kukkasesta, vaan kortista. Joo. Oikein hieno kortti. Samoin Leena, Grekula, Kristiina. Ja Kristiina ja Esan perhe. Niin, että Kristiina ja Esan perhekin lähetti hienon kortin. Joo, Kristiina ja Esalta kanssa hieno kortti Suomesta. Että kaikkihan ne on muistanut kuitenkin. Joo, ja Juhani Karhunen ja Marja, niidenkin hieno kortti. Niin. Juhani Karhunen ja Maria kanssa, kiitoksia kortista. Ja ketäpä siellä muita on sitten, kun siellä meidän sukuisia. Joo. Eipä siinä muuta oli. Olihan siellä koko porukka kasassa eilen. Ravintolassa oltiin kaikki, että hyvinhän se meni koko homma. Joo. Ja 90 vuotta tuli täyteen. Joo. Että nyt tänä päivänä olet 90 vuotta ja 1 päivä. Joo. Joo. No onko mitään muuta vielä sanottavaa sen kummempaa? Eipä tässä oikein paljon mitään niin sanottavaa. Se vaan, että on ollut hyvä päivä ja kaunis päivä. Ei ole lunta ollut tippaakaan. Se oli oikein aurinkoinen päivä. Oli yli 10 astetta lämmintä, mutta illalla se on kylmä, kauhean kylmä tuuli. Sieltä kun pois lähti. Joo. Mutta hyvää päivää kuitenkin on ollut, että ei ole valittamista. Eikö se oli hienolla paikalla se ravintola? Me ei ole siellä ikinä ennen käytykään. Kun se on se ravintola, mikä on siellä uimarannalla, Malmön isolla uimarannalla ja siinä vastapäät on melkein se Slaattanin talokin. Sekin on ihan siinä lähellä. Se missä oltiin siellä ravintolassa, että hieno paikka kyllä, että joo. No niin, eipä mitään muuta vai? Joo, eipä tässä mitään muuta ole. Hieno totta oli. Joo.
Mutta Morkkaako ei jaksanut enää, kun ne söivät hyvää ruokaa söivät, niin ei ne jaksanut enää tänne kahville. Eikö siellä oli moni, mitkä tuli vähän kauempaa, että ne halusi olla siellä ravintolassa mukana. Niin. Mutta niin olihan meitä aika iso sakki kuitenkin täällä illalla. Joo. Että olihan tää Oli aika iso sakki täällä. tupa täynnä porukkaa kuitenkin. Joo. Joo, Joo, tupa täynnä. joo. No niin, jos ei ole mitään muuta sanottavaa, niin lyödään kamerat kiinni. Joo. No niin. Joo, eipä tässä muuta aukaa. Kaikille vaan hyvää vointia, jotka ovat olleet ulkopuolella. Ja meilläkin kaikki on hyvin mennyt, ei ole mitään moittimista ja valittamista. Joo, Nyt on vain yksi päivä mennyt jo yli 90. joo, Saa nähdä montako päivää menee vielä. joo. Täytyy toivoa, että tulee vielä monta päivää. Joo, Joo, saa nähdä miten terveys kestää, että kuinka pitkään sitä jaksaa elää. joo. Että 10 vuotta vielä, niin on 100 vuotta, niin mennään taas sinne samaan ravintolaan sitten. Joo, Joo, saa nähdä elääkö sitä niin pitkällä on täällä Ruotsissa on, lehdessä oli yksi päivä, että täällä Ruotsissa on aika monta 100-vuotiaita, jotka on ylikin 100-vuotiaita joo. henkilöitä ympäri Ruotsia. Onhan niitä aika montakin vanhaa ihmistä nykyään. Ja on, niitä on paljon vanhoja ihmisiä täällä. Se on pääasia vaan, että on hyvässä kunnossa, niin eihän se mitään haittaa, minkä ikäinen on. Joo. Mäkin kuitenkin on hyvässä kunnossa ja pystyn kävelemään ja olla kotona ja tehdä kotitöitä ja semmoista. Joo. Kyllä, kyllä. No niin, eipä mitään sen kummempaa. Onko? Eipä tässä mitään muuta erikoista ole paljon kertomista, että näkee eteenpäin, miten tässä menee. Joo. Ja minä sanon myös Miiran puolesta, että kaikille kiitoksia, kuka on ottanut osaa tähän Miiran syntymäpäivään Suomesta ja joka paikasta, mistä kortteja on tullut ja kaikki, mitkä on ollut ravintolassa ja kaikki, mitkä on tuolla Facebookin kautta ottanut huomioon ja ajatellut näitä asioita, että kiitoksia kaikille. Näinhän se on. Ei mitään muuta. Joo, ei ole mitään muuta. No, vilkutaan. Hei då!